Mmm. Tämäkö se on se kuuluisa saipaseinä? Kukas tuokin on? Se on Ville Koho, mikä näin. Aha. Tässä on numero, tuossa on ukrainalainen, eikä ole, se on saipalainen. Tuolla on saipaa ja... Joo, on kumma. Aha. Mm -hmm. Se on. On. Tuokin on joku... Onko tuo nyt Saipan nykyinen päävalmentaja? On. Ajahaa. jaha. Selvä. Ylpeästi kelta musta. Selvä. Turhuksia. Jonni Joutavaa.